Onko mahdollista, että konnussa vielä on hobitti, joka ei tunne sormuksen tarinaa? Hyvä on. Mä kerron sen. Vielä kerran. No niin. Kuten te kaikki hyvin tiedätte, takoivat haltijat kauan sitten Eregionissa Sauron suuren mustan ruhtinaan käskystä monta haltijasormusta. Taikasormusta, niin kuin me niitä sanomme. Niitä oli monenlaisia. Mutta Sauron takoi salaa vielä yhden sormuksen hallitsemaan näitä muita. Niin, että niiden voima oli kammitsoitu sen voimaa ja ne olivat sen alamaisia. Mutta kun haltijat tämän kuulivat, he ottivat sormukset pois sormestaan. Ja näin syntyi suursota haltijoiden ja Sauronin välillä. Haltijat pakenivat Sauronin tieltä ja pelastivat 3 sormusta. Mutta loput sai Sauron valtaansa. Ja hän jakoi ne Keskimaan kansoille tarkoituksenaan alistaa kaikki ne, jotka himoitsivat valtaa. Paljon pahaa saivat sormukset aikaa Keskimaan ihmisten ja kääpiöiden keskuudessa. Ja yksi kerrallaan he vajosivat Sauronin vallan alla. Mutta tarina on pitkä. Mä kertoisin teille koko tarina. Me istuisimme täällä vielä, kun kevät kääntyy talveksi. Riittää, kun kerron, että haltija kuningas Gil-galad ja Elendil numenorilainen kukistivat Sauronin ja riistivät häneltä sormuksen. Sormus joutui Isilturille, Elendilin pojalle, joka sai surmansa taistelussa. Ja sormus putosi suureen virtaan. Hyvin kauan tämän jälkeen, ja silti kauan ennen tätä hetkeä, asui suuren virran reunalla hobittimainen kansa, johon kuuluivat ystävykset Smeagol ja Deagol. Kerran he päättivät lähteä veneellä kurjen miekkojen kentälle. Smeagol lähti nuuskimaan rantoja, mutta Deagol jäi veneeseen konkimaan. Ja yhtäkkiä hiton suuri kala tarttui hänen koukkuunsa ja tempaisi hänet veden alle pohjaan saakka. Siellä hän laski irti siimasta, sillä pohjassa hän näki jotain kimaltavaa. Henkeään pidättäen hän tarttui siihen kiinni ja ui rantaan. Mitä sinä löysit? Annappa se minulle. Miksi? No, tänään on minun syntymäpäiväni. Ja minä tahdon sen. Ei kuulu minun. Sitä paitsi olen jo antanut sinulle lahjan. Kalliimman, johon minulla oli varaa. Minä löysin tämän ja pidän sen. Niinhän sinä luulet.
Kukaan ei koskaan tiennyt, miten Deagolin kävi. Smeagol kätki ruumiin hyvin. Hän alkoi käyttää sormusta ilkeisiin ja vastenmielisiin tarkoitusperiinsä. Hänelle kehittyi hyvin tarkat silmät ja korvat kaikkeen pahaan. Ei ole mikään ihme, että hän joutui epäsuosioon ja lopulta hänen oma kansansa kirosi hänet ja ajoi hänet pois. Hänestä tuli klankko. Se on meidän Harry. Me löydettiin sen. Bilbo Reppuli ja Sormuksen yhteinen historia alkoi eräänä huhtikuisena aamuna konnun vuonna 1341. Kun Bilbo omaksi pysyväksi hämmästyksekseen lähti Gandalf Harmaan ja 13 kääpiön kanssa etsimään suurta aarretta. Kääpiöiden vuortenalaisten kuninkaiden mahtavia aarteita. Retki onnistui ja lohikärme, joka vartioi aarretta, tuhottiin. Mutta matkalla sattui eräs tapaus. Korkealla sumuvuorella hyökkäsi seurueen kimppuun örkkilauma. Ja kävi niin, että Bilbo eksyi seurueesta sumuvuoren alaisiin örkkiluoliin ja taistelun tiimellyksessä iski päänsä ja ei muistanut enää mitään. Kun hän jälleen avasi silmänsä, hän ei tiennyt, aukesivatko ne, sillä pimeys oli yhtä musta kuin silmät kiinni. Voitte vaan kuvitella, kuinka hitosti hän säikähti. Hän ei nähnyt mitään, hän ei kuullut mitään ja tunsi vain kylmän kivisen kamaran. Hän kohottautui hieman, konttasi sinne tänne haparoiden, kunnes hänen kätensä osui käytävän seinään. Sillä tavalla edeten hän ryömi eteenpäin jonkin matkaa, kunnes yhtäkkiä hänen käteensä osui jotain pientä ja kylmää. Hänen käteensä oli osunut pieni metallinen rengas. Ja tämä hetki oli hänen elämänsä käännekohta. Vaikka ei hän sitä itse tiedä. Hän työnsi renkaan taskuunsa sen kummempia ajattelematta. Sillä ei tuntunut olevan mitään käyttöä nyt. Sen jälkeen hän istahti kylmälle kivelle ja antautui syvän lohduttomuuden valtaan pitkäksi aikaa. Hän tutkiskeli taskujaan. Hänen kätensä osui pikku miekan kahvalla. Hän veti sen esiin ja se hohti kalpeaa valoa hänen silmiensä edessä. Sillä se oli haltia miekka, piikki, taottu Gondolinissa niitä örkkisotia varten, joista niin monissa lauluissa kerrotaan. Siitä hänelle tuli parempi olo ja hän lähti eteenpäin.
Mitäs me löydettiin, Aarre? Oikein herkullinen keskitys tai ainakin oivallinen makupala. Kuka sinä olet? Mikä se sitten on? Minä olen Bilbo Reppuli. Herra! Herra! Minä jouduin eroin Kääpiöistä ja Gandalfista, enkä tiedä missä olen, enkä välitäkään tiedä, kunhan vain pääsen pois. Mikäs sillä on kädessä? Nekka, tautukko kondoliinissa. Ehkäpä me istuttaisiin vähän ja juteltaisiin pikkuisen. Tykkäiskö se vaikka arvotuksista? Tykkäiskö se Aaroni? Tykkäiskö mitä tykkäiskö? Mikä ettei? Kysy sinä ensin. Se juuri ei missään näy, vaan taivasta kohti se nousu käy. Se suurempi on korkeinta puuta, joskaan kasvaisi, koska... Helppo. Sanotaan, että vuori. Se arvaa oikein näppärästi, eikö arvaakin vai mitä Aare, niin oikein näppärästi herra on oikein oivallinen kilpakumppani, jos se ryhtyy kilpasille, vai ryhtyykö se kilpasille? Katsos, me kysytään ensin, Aare, eikö niin juu, ja sitten kun se ei tiedä, niin sitten me syödään sen. No sitten se kysyy, ja sitten jos me ei tiedetä, niin sitten me vaikka annetaan sille ihan mitä se haluaa, sitten vaikka saatetaan vaikka näyttää tie ulos täältä jossain. Kiinni veti. 30 valkoista hevosta punaisella kukkulalla. Toiset ylä- ja toiset alapuolella nirskuttavat ja narskuttavat ja sitten nauttivat levosta. Ja helppo lähteä leikkiä hampaat. Äänetönä huutaa, silmitönä lepattaa, hampaita puree, suuttamana supattaa. Sehän on helppo. Anna mietin. Tuuli! Totta kai, tuuli. Silmä sinisissä kasvoissa. Näki silmän vihreissä kasvoissa. Sanoi ensimmäinen silmä. Tuo on kuin tämä silmä. Mutta matalalla eikä korkealla. Se on aurinko. Päivän kakkara. Mutta ei sitä voi nähdä, ei tuntea voi, ei se tuoksu eikä se soi. Se on tähtien takana ja vuorten alla. Se täyttää tyhjänkin kaikkialla. Se tulee ensin ja myöhemminkin se tappaa naurun ja elämänkin. Pimeä, saranaton, rasia, myös kanneton, avaimeton. Kuitenkin sen sisällä kultainen aarre on. Aarre? Aarre. Vai on siellä aarre? Aarre. Aarre. No. Mikä se on? Aarre. Oikea vastaus ei ole kattila, joka kiehouu yli, niin kuin voisi päätellä äänestä, sinä päästelet. Se antaa vähän aikaa. Aarre. Tarkoitan munia. Mutta entäpäs tämä kaiken hävittää.
Eläintä kukkaa puuta eloon jää, se raudan teräksen tuhoaa, kivipaaretkin tomuksi jauhaa, se murskaa kaupungit kuninkaineen ja sortaa vuodet kuin tuulilainen. Loikersmaukku. Se on örkkilauma. Jos ei se tiedä, me kyödään se, jos ei se tiedä. Se on. Ihminen. Jälleen ihminen. Anna minulle aikaa. Aika. Sehän se on aika. No nyt sen kysyy yhden kysymyksen, yhden liho viimeisen kysymyksen, yhden kysymyksen. Se on... Mitäs minulla on taskussa? Mitäs se on? Mitäs minulla on taskussa? Mitä? Minulla on taskussa? Eihän se ole reilua! Eihän meitä kiinnosta, mitä sillä on säästäisissä taskuissaan. Mitä minulla on taskussa? No ja, se antaa sitten 3 arvausta. Hyvä on. Ensimmäinen. Kädet. Väärin. Veitsi. Väärin. 3. viimeinen. No, antaa tulla vaan, minä odotan. Aika loppuu. Narun pätkä tai ei sitten yhtään mitään. Molemmat väärin hävisit. Miten on lupauksen laita, minä tahdon pois. Sinun pitää näyttää minulle tie ulos. Oi vai, onko me menty lupaamaan Reppulille sellaista? Ehkä me on luvattu, ehkä ei, kun ei oikein muista mitään, mutta Sitä me mietiskeletään, että mitähän sillä mahtaa olla siellä taskuissa. sitä me mietiskeletään. Älä vaivaa sillä päätäsi, lupaus on lupaus. Vihaamaan ei ollenkaan kärsivällisyyttä. Kuulehan, ystäväni, ei sinne uloskäyntiin voi noin vain mennä. Täytyy ensin hakea kaikkea tarpeellista, jotta sitten olisi turvallista kulkea siellä käytävässä. Vai mitä? Pidä sitten kiirettä. Joo, kiirettä pidetään. Nyt tarvitaan meidän aarretta. Missä se on? Missä se on? Se pois! Mikä hätälä? Mikä sinulta on kadoksissa? Ei se saa kysyä. Ei ole sen asia. Mä en tiedä, missä se on. Enkä minäkään tiedä, missä minä olen. Tule pois sieltä! Ja ohjaa minut ulos. Minä voitin. Sinä lupasit, et tiennyt viimeistä kysymystä. Viimeistä kysymystä. Mitä sillä on säästäisissä taskoissa? Me tarvitaan tietää se, mitä sillä on taskussa. Sen on ensin kerrottava, mitä sillä on taskussa. Vastaukset arvataan, ei niitä kysytä. Sitä paitsi minä kysyn ensin, mitä sinä olet kadottanut. Sillä on taskussa. Mikä minulla on taskussa? Arre! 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 Saatainen Reppuli! Poista! Se on varastanut meidän arkeen! Se on löytänyt sen!
se. Näin kulkeutui sormusten sormus Pilpo Reppulin mukana tänne koontuun. Mullisti melkoisesti meidän rauhallista elämänkulkuamme. Ja huomatkaa, vaikka Pilpo joutui kiusaukseen surmata klonkkumiekallaan, sääli esti häntä toteuttamasta aikeitaan. Ja vaikka hän piti sormuksen, johon hänen toivonsa perustui, hän ei käyttänyt sitä tappaakseen tuon heikommassa asemassa olevan kurjan otuksen. No niin, se siitä. Hei, sinä et kertonut sanaakaan Frodosta. Niin. Hänenkin aikansa tulee vielä.